Ei siihen saisi kantaluppa. Antti ei ollut oikein puhetuulella. Mutta kun suoraan kysyttiin, niin täytyi ihan siihen vastata. Olisiko isälle sittenkin tapahtunut jotakin pahaa? Tämä ajatus tuli taas salamana mieleen. Jos isä olisi joutunut vangiksi Plutonan päällikön ominaisuudessa, hänet olisi huhupuheiden mukaan varmasti heti ammuttu. Antti tunsi kylmiä väreitä selässään. Kiväärin piipun voisi saada poikki ja tukin kanssa. Vike ei vaan antanut periksi. Sit sitä voisi kantaa plyysinpoves. Poikasakissa oli tunnettu asia, ettei Vike antanut periksi. Jos hän oli jotakin pääkoppaan oikeaksi punninnut, poikien välisissä kahinoissa Viken oli tapana tunkea päälle niin kauan kuin taju oli tallella. Viimeiseksi hän iski hampaansa kuin bulldogki päällä makaavan vastustajansa, jos ei muu auttanut, ja useasti se oli vastustaja, joka viimeiseksi kiljui. Pienikokoisena ja laihana hänellä ei ollut varaa valita taistelutyyliä ja itsepuolustuskeinoja. Sen tähden kellään ei ollut halua vetää jousta liian kireälle Viken suhteen. Ei utikaan mikään mammanpoika ollut. Köyhyys ja puute olivat karaisseet pojat aloitkykyisiksi ja puolensa pitäviksi. Kansalaissodan julmuus ja leivän puute oli kauhistuttava kokemus kaikille, ainakin nuorille, jotka asuivat esikaupunkien köyhien kortteleissa. Utia näytti harmittavan Viken jankutus kiväärin poikkisahaamisesta. Kuule Vike, mun puolesta sä voit sahata mitä vaan, mutta ens mun täytyy saada jostain kivärikin, ja sit rautasaha, tai meinaks halkosahal kivärin piippui sahata. Pojat, ei kinata, Antti yritti sovitella. Tiedäks sä, mistä Timppa löysi niitä naamarei? Antti löi Utia olalla. Siitä rakennuksesta, kun on kaikkein lähimpänä junarata. Siinä oli ryssien varasto, mutta ei me sinne kasarmialueelle portista päästä. Siinä on vahti. Ei tietenkään, mutta mennä airan alta. Vike oli taas äänessä. Pivalon hohtimet. Tämmöset, Piva veti taskustaan pihdit. Antti katsoi langan katkaisijaa ja nyökkäsi. Pojat olivat keskustelunsa aikana kulkeneet jo kasarmin ohittavalle radalle, jossa paraikaa puuskutti höyryveturi itäistä asemaa kohti. Veturin takana oli pitkä jono raskaasti lastattuja tavaravaunuja. Pojat jäivät radan sivustalle katselemaan veturin ponnistelua. Ohittavissa vaunuissa oli kenttätykkejä, hevoskärryjä, kenttäkattiloita ja sarkapukuisia miehiä. Pojat, nyt tarttis olla pari repullista amazonia ja paiskata ne tonne kiskotte väliin. Viken laihoissa kasvoissa heijastui viha. Rakastetun isän teloituskuolema välkkyi verisen tuoreena isättömän pojan sydämen syvyydessä. Ja sit vielä pari käsikranaatti tonne soppakattilaitte kantte, niin taitas niitä sankari tulvo. Toiset pojat eivät tunteneet kuulevaankaan Viken esitystä. Katselivat vain äänettöminä hitaasti vyöryviä vaunuja ja voiton huumassa remuavia kiväärimiehiä. Viimeisen vaunun vyöryessä ohitse pojat jäivät vielä hetkeksi katsomaan asemalle päin häipyvää junaa. Mahtoiks noit tykit olla punikeilt vallattui? Tai vois ne olla saksmannienkin, jyskyi. Utikin halusi näyttää jotakin tietävänsä. Mennään tonne airan viere. Sitten ei ole pitkä matka tohon varastorakennukseen. Uti osoitti lähimpänä rataa olevaa rakennusta. Pojat laskeutuivat alas ratavallilta tähyllen ympärilleen ja kyyristyivät sitten piikkilanka-aidan taakse vastapäätä varastorakennusta. Pojat, mitäs tässä kytätään? Vike oli valmis toimintaan. Lanka poikki vaan ja siitä läpi. Älä nyt hosu, Piva tuntui epäröivän. Katotankin nyt pian aika, jos vahti tulee tänne päin. Pivan ehdotus sai hyväksynnän ja neljä silmäparia alkoi tarkkailla kasarmin kenttää ja sillä olevia rakennuksia. Viimeiset venäläiset sotilaat olivat joitakin aikoja sitten kiireellä poistuneet, eikä kaikkia rakennuksia ollut vielä otettu valkoisten voittajien käyttöön. Pojat, Uti kuiskasi, kyllä se on toi rakennus täytyy olla, mistä Timppa pöllisi ne kaasunaamarei. Tuossa on yksi akkuna rikki,
niin kuin Timppa sanos. Siitä he menivät sisällä. Piva, anna ne tonkit mul. Mä yritän kaluta tätä alimaislanka poikki. Pitäkö te pojat silmät auki sillä aikaa, kun mä väännän? Samassa ilmestyi rakennuksen kulman takaa vartija. Miehellä roikkui kivääri poikittain selässä. Kun hän ympärilleen katsellen, saapasteli hiljaa eteenpäin. Äkkiä hän pysähtyi ja jäi tähyilemään suoraan sitä paikkaa kohti, missä pojat makasivat pitkän kuloheinän seassa. Pojat, ei liikuta, Uti kuiskasi. Toi on nyt se filistealainen, mistä oli puhe. Mies alkoi täyttää piippuaan vilkuilleen silloin tällöin radan suuntaan. Hänen vaatetuksensa ei ollut erityisen sotilaallinen. Harmaat pussihousut, siviilitakki ja vääriin sääriin vedetyt kuluneet lapikkaat. Päässä miehellä oli suojeluskuntalaisten lakki. Sotilasvyössä oli panostekoteloita ja selässä riippui venäläisen kolmen linjan kivääri, jonka piippuun oli kiinnitetty pitkä pistin. Mies sai lopulta piippunsa kärryämään ja lähti taas hiljalleen saapastelemaan rakennuksen taakse. Voi veljet, Uti kuiskasi. Taisi tulla hukkareissu. Toi apina voi täräyttää heti, jos me mennään piikilanka läpi. Kyllä sillä on oikeuskiampu. Piva tuntui olevan heti valmis perääntymään. Ei me mitään ilman kaasunaamareita takaisin lähdetä. Tuommoinen tuulen hakkama rantakasa ei mitään osukka, vaikka se täräyttäisikin. Kyllä mä ainakin painan akkunasta sisällä, kun joku vaan tulee mun kanssa. Poikien suunnittelessa naamarikeikkaa filistealainen tuli jälleen näkyviin. Tällä kerralla rakennuksen toisesta päästä ja jäi taas tuijottamaan radalle päin. Oliko se huomannut meidät? Uti kuiskasi ja tunki kuivaa ruohonkortta saappaitensa väliin. Hetken seisoskeltuaan vartija häipyi jälleen rakennuksen taakse sinisen savupilven jäädessä leijailemaan hänen jälkeensä. Kuivan kuloheinän suojassa makaavat pojat alkoivat hermostua. Mitä tehdään? Lähdetäänkö kottipäin? Uti kuiskasi Antille. Mä en ainakaan lähde takaisin ilman naamarei, Vike vastusti. Kyllä yrität aina kannattaa. Ei sitä tiedä, vaikka tuolla varastossa olisi vielä ryssin jättämi limpuikin. Sais kerrankin mahas täyte. Viken laihankireät kasvot kuvastivat poikamaista päättäväisyyttä. Jos toi vartija pääsee yllättämään, niin se voi präiskiä tikut riisku. Piva ei tuntunut olevan lainkaan halukas näin vaaralliseen hommaan, jonkun kaasunaamarin ja oletetun ryssän limpun takia. Vaikka tuollainen vanhanpuoleinen nappikauppias ei varmaankaan ollut mikään tarkkaampuja, löysi se sokeakin kana joskus jyvän. Ja varmasti vartijalle oli annettu kovat ohjeet ilman lupaa kentällä liikkujista. Yrsinkö mä vielä tätä lanka? Uti kuiskasi vierellään makaavalle Antille. Paina poikki vaan, ja toinen lanka kans. Läpitte mennään, jos tilaisuus tulee. Antti tuntui huomattavasti piristyneen. Uti jatkoi varovaista pihtivääntelyä toisten seuratessa silmät terävinä kasarmin kenttää. Pojat tunsivat jonkin verran filistealaisen elämäntyyliä. Miestä pidettiin hieman tärähtäneenä ja syyntakeettomanakin. Tämä voisi hyvinkin ampua hiippailijoita ja vasta sen jälkeen huutaa seis. Tällaisena aikana ei ihmisenkin ollut kovin arvokas, ainakaan häviäjien puolella. Äkkiä Utin jyrsimä piikkilanka napsahti poikki ja pihdit alkoivat purra toista lankaa. Sen jälkeen aukko olikin tarpeeksi suuri läpiryömettäväksi. Jälleen filistealainen ilmestyi kulman takaa ja jäi nojaamaan rakennuksen seinustalle. Pojat makasivat liikahtamatta. Oliko se nähnyt meidät? Utin suu oli melkein Antin korvassa. En mä usko. Kattokaa pojat, tuolta tulee uffari. Kentän yli näytti tulevan pääportilta päin suojeluskuntaupseeri. Esimies suuntasi askeleensa suoraan varastorakennusta kohti. Filistealainen huomasi myös upseerin tulon, alkoi kiireesti työntää vielä savuavaa piippua taskuunsa ja yritti tehdä jo lähelle tulleelle upseerille jonkinlaista asennontapaista. Upseeri vastasi tervehdykseen. Hetken keskustelun jälkeen upseeri lähti ja vartija alkoi kaivaa vielä lämmintä piippua taskustaan. Saatuaan piipun savuamaan, hän otti kiväärin selästään ja alkoi tarkastella sen lukkoa. Hänen tempaistessaan äkkiä lukon auki piipussa ollut panos lensi maahan.
Hieman hämmästyneen näköisenä vartija työnsi kiväärin lukon kiinni, jolloin makasiinista työntyi uusi panos piippuun. Sitten hän kumartui ja otti maahan pudonneen panoksen. Katseli ja kierteli sitä hetken kädessään ja heitti sen sitten ratapenkkaa kohti. Se kilahti piikkilankojen lähelle poikia. Voi veljet, mikä hölmö, Vike kuiskasi. Ei osannut panna irtonaispatruna takaisin lukkoon. Mut nyt sen ajan kiväri, kyllä on latinkis. Ettei muuta kuin paina liipasimesta. Pojat vaihtoivat katseita naamat virneissä. Kiväärin päässä oleva pistin alkoi nyt kiinnostaa vartijaa. Venäläisen kiväärin pistin oli ehkä liian himmeä, koska filistealainen alkoi kiillottaa sitä taskustaan ottamallaan rätillä. Mahtaks sillä olla varmistin päällä, Uti kuiskasi. Se voi tappaa itses, kun silloin kiväärin piippu suoraan päin rintaa. Pojat hihittivät tarkkaillessaan piilopaikastaan vapaaehtoissoturin varomatonta aseen käsittelyä. Hetken kuluttua pistin oli ilmeisesti kunnossa, koska mies pani rätin taskuunsa ja alkoi jalat levällään tyrkkiä kiväärillä näkymätöntä vastustajaa kohti. Mahtaksen nähdä pikkuäijä, Uti sanoi, kun filistealainen jatkoi innostuksissaan pistin taisteluharjoituksiaan. Hetken kuluttua innostus alkoi laskea, koska hän heitti kiväärin hihnasta olalleen ja häipyi taas kulman taakse. Se on täyspöhkö. Mennäks me tonne varastoon? Vai mitä sä, Antti, meinaat? Pojat näyttivät pitävän Antin sanaa ratkaisevan. Odotetta vielä pian. Vähän aika. Antti puheli hiljaa. Väännä sä. Väännä vaan. Se toinenkin lanka poikki. Katota sit, mitä tehdään. Hetken kuluttua napsahti toinenkin lanka poikki. Reikä oli nyt tarpeeksi suuri. Pojat, tehdä niin. Antti jatkoi suunnittelua. Et sit kun toi vartija tulee tuolta kulman takka ja menee taas takaisin, niin sit lähtee pari poikaa lentämällä tuosta ikkunasta sisällä. Kuka tulee mun kanssa? Antti katsoi tovereitaan. Mä tulen. Vike oli heti valmis. Ja sit kytätään koko varasto, mitä siellä on. Antti nyökäytti päätä. Niin tehdä, Utikin innostui. Pivaa ei ollut kovin innostunut Antin suunnitelmasta. Jos se vartija, yllättäjä ampu, Piva vilkuili jatkuvasti kentälle päin. Pojat, siellä voi olla limpuikin. Vike aivan hehkui innosta. En mä ainakaan limpun tähden ruppe ton filistealainen maalitauluksi, Piva näytti jo pelkäävän. Niin, sulla on piittaa tarpeeksi ja isä, mut mulle ei ole. Eikä mun kahdella pikkuveljellä. Viken viimeisessä lauseessa värähti tuska, kun hän likaisilla sormillaan pyyhkäisi silmiään, joista väen vängällä tihkuivat esiin isää ikävöivät kyyneleet. Poja, ei kinata, Antti yritti sovitella. Sit kun toi vartija tulee tuolta kulman takka ja häipy taas takaisin, niin sit me, Vike, lähdetään. Samassa kulman takaa kuului yskintää ja vartija ilmestyi näkyviin. Nyt valmiina. Vike, kun se lähti takaisin kulmantaa, Antti puristi Vikeä kädestä. Mutta vartija ei näyttänytkään pitävän kiirettä. Alkoi taas nojata seinään ja hakea tupakkavehkeitään. Rakennuksen radanpuoleisella seinustalla oli mukava vetää henkisavuja. Silloin oli näkösuojassa kentän puolelta. Kyllä filistialainen ymmärsi, miten ankaraakin esimiestä silmään fiilattiin. Mitä sit, jos tulee vartijavaihto? Viken suu oli melkein Antin korvassa. Hiljaa! Antti painoi kouransa Viken suulle. Ja viimekesäinen kuloheinätuppo näytti heilahtavan. Mä taidankin ylähti. Pivan hermot näyttivät alkavan klikat. Turpa kii! Sä et lähde mihinkä niin kauan kuin toi äijä kyttää tänne päin. Antin kuiskauksessa näytti olevan tehoa, koska Piva painoi naamansa tiukemmin kuloheinän joukkoon. Lopulta filistealainen näytti saaneen tarpeekseen henkisavuista ja seinään nojaamisesta. Nykien kiväärin hihnaa mies häipyi rauhallisesti kulman taakse.